On tosiaan Salla-Maria Laaksonen ja olen viestinnän tutkija tuosta Mäenverran alaspäin Valtsikalta ja sen lisäksi kuluttajatutkimuskeskuksessa tällä hetkellä. Ja mulla olisi tässä alkuun teille vaan lähinnä muutamia ehkä toivottavasti inspiroivia näkökulmia siihen, minkä takia mun mielestä kaikenlainen avoimuus tieteessä on erittäin tarpeellista ja tervetullutta ja myöskin sitten aineistojen osalta. Ja ehkä tämä ulos ja yhteiskuntaan vähän myös viittaa näihin mun perusteluihin. Eli mä oon ehkä itse kokenut sen aina tosi tärkeäksi osaksi tieteen ja tutkimuksen tekemistä, että meillä on myös jonkinlainen suhde ja kontakti koko ajan tuonne ulos maailmaan. Ja kaikki se, mitä me tehdään, jotenkin ehkä vaikuttaa johonkin ja saa jotakin muutosta ja jotakin ehkä parannusta aikaan jossakin. Että ei vaan juututa tänne norsunluutorniimme. Ja mun oma tausta on tosiaan enimmäkseen erilaisessa verkkotutkimuksessa, ja mä oon tosi paljon käyttänyt erityyppisiä avoimia verkkoaineistoja. Eli siinä mielessä tällaiset tyypilliset tavat, miten perustellaan avoimen tieteen tai aineiston avaamisen merkitystä, niin kuin tällainen läpinäkyvyys ja luotettavuus, se, että muut tutkijat pystyy tarkistamaan, että mitä siellä matskussa olikaan ja mistä nämä havainnot on oikeasti löydetty. Niin nämä ei ole ehkä mulle sellaisia niin keskeisiä perusteluja sen takia, että ne verkkoaineistot periaatteessa on kyllä kenen tahansa saatavilla. Ja kyllä siinä voi kuka tahansa mennä Wikipediaan tarkistamaan, että onko he samaa mieltä niistä mun havainnoista, että miten ne yrityssivut siellä rakentuu. Mutta ehkä sitten verkkoaineistojen kohdalla se tavallaan työ ja merkitys voi tullakin jostain muualta, jos seuraava kalvo täällä herää. Eli mä lähtisin sellaisesta ajatuksesta, että data ja se tutkimusaineisto on itse asiassa tällainen sosiaalinen objekti, jolla mä tarkoitan sitä, että se aineisto voi olla myös sellainen asia, joka itse asiassa fasilitoi ja kokoaa sitä tutkijaporukkaa ja toisaalta myös niitä muita sidosryhmiä yhteen sen tutkimuksen ja sen aineiston äärelle ja yhdistää ehkä toimijoita vähän erityyppisistä lähtökohdista ja erityyppisistä aloista. Ja joku sellainen tavallaan objekti, joka mahdollistaa sen sosiaalisen toiminnan, jos tutkimus voidaan sellaiseksikin mieltää. Mä oon tällä hetkellä työskentelen tällaisessa hankkeessa kuin Digivaalit 2015, jossa me ollaan tutkittu eduskuntavaaleihin liittyvää julkisuutta ja nimenomaan verkkojulkisuutta. Ja me ollaan kerätty tuolla viime kevään aikana aika paljon aineistoa erilaisista julkisista verkkopalveluista. Eli meillä on ollut seurannassa kaikki kansanedustajaehdokkaat, muita poliittisia toimijoita, etujärjestöjä. Lisäksi me ollaan seurattu vaaleihin liittyvää yleistä keskustelua eri hashtageilla ja erityyppisissä areenoissa. Ja yhteensä nyt tuolla sellaisen miljoonan viestin kanssa työskennellään tällä hetkellä. Ja meillä on ollut tässä hankkeessa alusta asti aika sellainen avoimuuden periaate läsnä. Eli kirjoitettiin jo tutkimussuunnitelmaan, että halutaan julkaista aineisto projektin päätyttyä jonnekin kaikkien saataville niin, että myös muut tutkijat voisi tästä hyödyntää. Ihan pelkästään sen takia, että meitä on nyt 5 tutkijaa, joista osa tekee gradua, niin ei me vaan tulla vuodessa edes ehtimään sitä kaikkea penkoa, mitä siitä aineistosta voisi saada irti. Ja sitten se on harmi, jos se juuttuu tuonne jonnekin meikäläisen kovalevylle kuluttamaan tilaa. Et parempi, jos joku muukin voisi sitä jotakin löytää. Ja meillä on tosiaan ollut hankkeessa muutama graduntekijä ihan palkattuna. Ja sitten sen lisäksi meillä on ollut tällaisella vähän avoimella kutsulla annettu tätä aineistoa myös muille graduntekijöille nyt tässä alkuvaiheessa jo. Sen lisäksi sitä on tarjottu myös HEATin työntekijöille, joka on toinen projektipartneri tässä hankkeessa. Et he on saaneet sitä käyttää halutessaan. Ja sitten me ollaan tehty yhteistyötä myös Kansalliskirjaston kanssa ja kerätty sitä aineistoa porukalla ja selvitetty nyt, että miten saadaan sitten heille arkistokäyttöön myös tämä data jatkossa. Ja ehkä sanoisin jo pelkästään näistä meidän graduntekijöistä ja tällaisesta tavallaan laajennetusta tutkijaporukasta, mikä meillä on siitä muodostunut, että voin vain erittäin lämpimästi suositella sitä avoimuutta ja toisaalta pelkästään sitä, että rekrytkää niitä graduntekijöitä mukaan projekteihin, jos teillä ei ole, koska se on ihan huikea se voima ja dynamiikka, mikä siitä tulee, että siellä on paljon aivoja ja niin kuin tuoreita ajatuksia sen saman aineiston parissa. Ja
tässä nyt vielä arvotaan, että minne lopulta sijoitetaan nämä meidän miljoona viestiä, mutta mä luulen, että meillä on Suomessa onneksi useampikin vaihtoehto, josta tuutte tänään vielä kuulemaan. Toinen iso verkkoaineisto, jonka kanssa mä oon ollut viime aikoina tekemisissä, on Suomi24. Olette ehkä lukeneetkin jostain uutisista, että se on avattu viime keväänä avoimeen tutkimuskäyttöön osana tätä Helsinki Challenge-kilpailua, jossa oli kuluttajatutkimuskeskus Aller Finclarin yhteistyössä Valtsikan kanssa toimittivat tämän aineiston sellaiseen muotoon, että se on nyt tuolla CSC:n korvissa, kielipankissa, kenen tahansa selattavissa ja haettavissa. Ja tässä ehkä keskeisenä pointtina se, että onhan se aikaisemminkin ollut avointa jälleen näiden verkkoaineistojen kannalta, että siellä se on ollut netissä ja kuka vaan on voinut mennä sitä Suomi24 kyllä lukemaan ja penkomaan. Mutta tutkijan kannalta se on aika paljon helpompaa, että se on täällä selkeässä formaatissa ja muodossa. Sillä on tehty kielitieteellinen morfologinen analyysi, eli sieltä voi suoraan hakea vaikka tietyn sanan esiintymiä ja sillä kautta tai sillä tavalla vaikka rajata tiettyjä keskusteluja suoraan itselleen. Eli tavallaan se avaamisen iso duuni onkin ei vaan siinä, että joku on avointa, vaan se, että joku on myös käytettävää. Ja se aineisto on helposti löydettävissä ja käytettävissä tutkijoilla. Ja tämän hankkeen tämä sosiaalinen objektipuoli on ollut kanssa aika merkittävä. Eli me ollaan tähän myös alusta asti koottu eri alojen tutkijoita. Ihan haettu, että kuka tahansa, joka olisi kiinnostunut jotain kaivelemaan ja tutkimaan sieltä Suomi24-aineistosta, on ehdottoman tervetullut mukaan tällaiseen meidän tutkijakollektiiviin, jota tässä on perustettu ja laitettu pystyyn. Citizen Mindscapes nimeltä löytyy meidän blogi ja verkkosivut, ja sitten Facebookissa meillä on tällainen avoin ryhmä, jossa on sitten keskusteltu tämän aineistoon liittyvistä seikoista ja meneillään olevista tutkimuksista aika sillä avoimella lähtökohdalla. Ja siellä nyt varsinkin sitten, kun hanke on saanut vähän julkisuutta, niin on tullut ihan mielenkiintoisia pitkiä rönsyileviä kansalaiskeskustelujakin tässä viime aikoina. Eli tervetuloa mukaan, jos kiinnostaa. Eli mä sanoisin, että data voi olla muutakin kuin se matsku, jota tutkija kammiossaan penkoo. Se voi olla myös sellainen keskeinen tekijä, joka edesauttaa vuorovaikutusta eri tutkijoiden välillä ja toisaalta myös tutkijoiden ja yhteiskunnan välillä. Mistä just tämä Suomi24-aineisto on aika selkeä esimerkki, että se on herättänyt valtavasti laajaa kiinnostusta myös niin kuin akatemian ulkopuolella. Ja toinen pointsi, minkä vähän sanoinkin, tällaisessa valtavissa aineistossa vaan riittää pengottavaa useiksi vuosiksi, paljon pidemmäksi aikaa kuin mitä se yksi tutkijaryhmä sieltä ikinä ehtii ja pystyy etsiä ja kaivella. Eli aina vaan parempi, jos sieltä saadaan kaikki se mahdollinen tutkimus tehtyä sillä aineistolla, mitä voidaan tehdä. Ja tavallaan se aineisto myös synnyttää ihan uutta tutkimustoimintaa. Eli pelkästään se, että vaikka se Suomi24 on siellä saatavilla, niin herättää sitten uusia projekteja ja uusia ideoita eri tutkijoille. Ja meilläkin on tällä hetkellä yksi akatemiahakemus sai rahoituksen, sitten meillä on yksi säätiörahoitus, sen lisäksi nyt 3 akatemiahakemusta sisällä ja yksi tekesprojekti vielä suunnitteilla ainakin. Ja sen lisäksi tiedetään muita hankkeita, jotka on sitä aineistoa käyttämässä osana sitä omaa tutkimustaan. Ja jos tämä ei vielä inspiroi, niin voi myös mainita, että pari vuotta sitten tehtiin sellainen tutkimus, jossa genetiikan alalla testattiin sitä, että tällaiset avoimet aineistot myös itse asiassa lisää niitä viittauksia, joita tulee niihin alkuperäisen projektin papereihin. Eli koska ihmiset käyttäessään jotain dataa haluaa etsiä sieltä sen jonkun paperin, missä se data on alun perin esitelty, niin ihan tällä raadollisesti näissä viittauslaskurimaailmoissa, kun elämme, niin kyllä se sitten sitä kautta sataa myös tutkijan laariin. Mutta ehkä vielä viimeinen pointti, minkä haluaisin teille nostaa esille, lainaten tätä tutkimusdata-arkkitehtuuriraporttia, että se alkuperäinen sijoitus on tieteellinen, mutta se tavallaan lopullinen päätelmä, mitä siitä tulee, tai se lopullinen tulos on itse asiassa taloudellinen ja sosiaalinen, jota tässä raportissakin osoitettiin. Meillä on ehkä tieteen julkisuuden kannalta tällä hetkellä sellainen yleinen ongelma, että tiedettä on todella paljon, mutta se osa siitä menee ehkä vähän hukkaan. Maailmanpankki teki
muutama vuotta tai viime vuonna tällaisen tutkimuksen, että he päättivät vain tsekata, että paljonko itse asiassa heidän julkaisemia raportteja luetaan. Ja lopputulos oli aika murskaava. Siellä oli 40% näistä kaikista heidän sadoista tuhansista PDF-raporteista, joita he julkaisee. 40% niistä ei ollut ikinä saanut yhtäkään lukijaa. Ei ainuttakaan silmäparia lukemaan niitä työllä ja vaivalla tehtyjä artsuja tai raportteja. Eikä niillä muillakaan mennyt itse asiassa kovin paljon paremmin. Sitten meillä on myös vastaavia tutkimuksia, jotka osoittaa sitä, että meillä vuosittain julkaistaan 2 miljoonaa tieteellistä artikkelia. Ja on arvioitu, että puolet niistä päätyy siihen jamaan, että ne lukee ainoastaan sen lehden editori ja ne 2 arvioijaa. Ja mulle ainakaan nämä ei niin kuin riitä yleisöksi, jota mä haluaisin, että mun tutkimuksella on. Vaan kyllä mä haluaisin, että sillä on jotain muutakin näkyvyyttä ja vaikutusta. Ja sen takia olisi mun mielestä tosi tärkeää, että me opittaisiin myös avaamaan ja viestimään sitä meidän tutkimusta enemmän. Koska samaan aikaan meillä on tuolla ulkona aika paljon porukkaa, jotka on kiinnostuneita tieteestä. Meillä on porukkaa, jotka kuitenkin luottaa yliopistossa tehtävään tutkimukseen. Mutta silti ne on sitä mieltä, että se tutkimus ei oikein näy niiden arjessa. Ja että jotenkin tavallinen ihminen ei kohtaa sitä missään. Ja että tutkijat on jossain norsunluutornissaan ja eristettynä muusta yhteiskunnasta tekee sitä niiden omaa työtään. Ja sen takia mä väitän, että itse asiassa se, että me opitaan avaamaan sitä meidän tutkimusta ja tutkimusprosessia jo siinä sen prosessin aikana, ennen kuin meillä on mitään valmista tulosta nähtävillä, niin se on itse asiassa paras tapa, millä me voidaan myös näiden kaikkien aiemmin mainittujen enemmän tieteen sisäisten syiden lisäksi myös parantaa sitä yleistä mielikuvaa, mikä ihmisillä on tieteestä ja tutkimuksesta ylipäänsä. Ja vähän tavallaan pelastaa sitä tieteen mainetta, jolla ehkä välillä julkisessa keskustelussa tuntuu olevan ongelmia tällä hetkellä. Eli mun mielestä olisi tärkeää, että opittaisiin tutkijoina avaamaan sitä meidän tekemistä prosessin kaikissa vaiheissa jo ennen sitä hetkeä, kun meillä on se ihan lopullinen tulos ja jotakin niin sanotusti varmaa kerrottavaa. Ja ehkä ylipäänsä myös se varmuus on sellainen ongelmallinen tekijä, että olisi myös hyvä, että tutkijat pystyisivät tarkemmin tavallaan kertomaan ja kuvaamaan sitä tieteen tekemistä myös siltä kannalta, että siihen aina liittyy epävarmuutta. Ja meidän pitäisi sekin osata viestiä ulospäin ja kertoa, että nämä ei ole välttämättä kiveen hakattuja mustavalkoisia tuloksia, vaan tällainen kumulatiivinen prosessi, jossa se tieto ja osaaminen pikkuhiljaa kertyy. Ja mun mielestä aineiston avaaminen on yksi selkeä osa myös avata sitä tutkimuksen tekemistä ja koko sitä prosessia ulospäin sinne suurellekin yleisölle. Mutta näillä sanoilla hyvää avoimen tieteen henkistä päivää kaikille. Kiitos. Onko jotain lyhyitä kysymyksiä tähän liittyen? Joo, tossa. Joo, moikka. Anne Sunikka Aalosta. Tosi mielenkiintoinen esitys. Kiitoksia. Mä luulen vain, että ehkä se datan avaaminenkaan ei välttämättä riitä, koska tutkijoiden käyttämä kieli on aika paljon erilaista kuin niin sanotusti normaalin ihmisen kieli. Tavallaan siinä tarvittaisiin myös sitä niin kuin tulkintaprosessia ja ehkä meidän pitäisi miettiä, että kuinka me kommunikoimme sille suurelle yleisölle, jotta he ymmärtäisivät että sitä dataa ja sitten myös sitä tutkimusta. Kyllä, ehdottomasti täysin samaa mieltä, että tämä on myös niin kuin viestintällinen haaste ja ongelma. Mutta mä luulen, että tänään ainakin Maria Ruuska on siitä kertomassa iltapäivällä tarkemmin. Oliko muita kysymyksiä? Sä mainitsit siinä alussa, että Facebook-aineisto on aina saatavilla. Tarkoititko todella sitä? No julkiset Facebook-aineistot on. Sinne voi kuka tahansa. Joo, mennä niitä katsomaan. Ja että ne pysyy siellä sitten ikuisesti. No se on ihan hyvä pointti, joo. Et tietenkään niin kun, en tiedä, että onko Facebook vielä 10 vuoden päästä pystyssä olemassa, että siinä mielessä on. Niin, sitten ei voida tarkistaa. Niin,
tämä on niin kuin, mutta et varmaan muut puhuvat tästä teemasta, että se sikäli se oli hyvä teeman avaus. Sitten mainitsit, että teillä on Twitter ja että te etsitte lopullista sijoituspaikkaa sille. Ja Twitter on sikäli vähän ongelmallinen, että se on tietysti ulkomaisen yrityksen omistuksessa nämä kaikki sähköiset oikeudet ja sen takiahan, ellei Twitteristä saada niin kuin erikseen lupaa, niin niitä ei voi pitkäaikaissäilyttää. Mutta voin sanoa, että ette te nyt kovin suuria rikoksia tee, kun levitätte sitä muille, koska periaatteessa niin kuin tutkijat voi niin kuin lähipiiriin niin kuin levittää sitä. Mutta tämä on niin kuin, minkä takia tämä aineisto on ongelmallinen esimerkiksi Kansalliskirjastolle tai Finnclarinille, koska me olemme organisaatio ja me emme voi niin kuin sitten, meitä katsotaan ankarammin, jos rupeamme levittämään luvattomasti yrityksen omaisuutta. Mutta että, ja sitten kun puhuit siitä Suomi 24, niin siinä on tietysti paitsi tämä, että sitä prosessoidaan, niin jos sitä haravoidaan verkosta, vaikka se on julkisesti saatavilla, niin siitä saa paljon pienemmän osuuden. Et, nyt kun on tehty sopimus Allerin kanssa, niin he ovat avanneet muun muassa sitten Kielipankille niin kuin mahdollisuuden ladata suoraan APIn kautta isoja määriä, joten tavallaan sitä kautta meillä on sitten tarjota paljon isompia aineistoja kuin mitä itse saa verkosta haravoitua. Kyllä, no. Joo, mutta tuohon äkkiä kommentoida, että tosiaan että se Suomi 24 on sen takia myös tosi erityiskeissi, että siellä nimenomaan joo. On se koko data joo. Saatavilla, että voi olla niin varmaa, että se on niin koko data kuin tutkija voi mistään saada. Joo, ja samoin Twitterin kanssa, joo, että nämä on niin kuin, ongelmat ovat tiedossa ja sen takia onkin just tilanne se, että me ei voida itse laittaa sitä minnekään netin nurkkaan avoimeksi saatavilla. Joo. Tosin me kysyttiin Aalto-yliopiston lakimieheltä just, että meillä on tallessa Sipilän puheeseen liittyvät kaikki twiitit, mitä sen aikana tuli, ja Aalto-yliopiston lakimies oli Twitterin Terms of Servicea lukiessaan sitä mieltä, että ne voisi laittaa jakoon, okay, koska niin. Ne olivat julkista, mutta nämä on ehkä vähän tällaisia rajojen koetteluja aina, että no joo, kuka haluaa oikeuteen ja kuka ei. Joo, ja siinä niin kuin Twitterhan on semmoinen, että siinä on ne numerot niin kuin niistä twiiteistä ja sitten pääsee tavallaan niin kuin jälkikäteen käsiksi niihin numeroihin, mutta sitten kun on tehty muita tutkimuksia, niin ihmiset ottaa kyllä niitä twiittejä pois, joten se aineisto ikään kuin muuttuu vähän ajan saatossa.